Mä annan jollekin random tyypille 8 vielä. Ihan muuten vaan. Siinä olisi 1. Mä menen tähän istumaan ja kysyn siltä Trade, niin mä annan ilmaiseksi sille. Trade. Noin. Kysytäänpäs nyt. Noniin, nyt mä annan nämä tästä. Älä anna mitään. Noin. Hehehe. Noin se käy vaan. Joo. Nyt tyveryssä ja sanoo mun kakkailla. Hähähä, itke vaan. Mulla on kiittämätön tykkää, kun mikä tankki tänne. No niin, elikkä moi moi.